Yhteistyössä Expect. Vedonlyöntiä niille, jotka tietää. Mira Potkonen, luonnonlahjakkuus, harvinaisen tarinan tehnyt suomalaisnainen kuntonyrkkeilystä. Valmentaja pisti silmänsä kuntonyrkkeilyharjoituksissa ja huomasi potentiaalisen tytön siellä kuntonyrkkeilevää. Siitä lähti sitten Mira Potkosen ja Marit Teurosen tarina, suomalaisen urheiluhistoria ja nyrkkeilyhistoria. Määrätietoisella duunilla, määrätietoisella kovalla harjoittelulla eteenpäin, suuntautuneella nousujohteisella harjoittelulla. Ekana kiilasi itsensä suomalaiseen amatöörinyrkkeilyhuippuun ja sitten siitä lähdettiin pikkuhiljaa kohti kansainvälisiä kehiä. Ja eihän tuommoinen onnistu, ellei sulla huippuvalmentaja siinä takana tai tällä urheilijalla se, tiedät sä, ääretön motivaatio ja halu treenata kovaa ja kuroa sitä etumatkaa kiinni, mitä on antanut muille. Johtuen just siitä, että aloitti sen verran myöhään ja ilman minkälaisia niin kuin nyrkkeilypohjia ja juniorivuosia. Että eihän tuommoista tarinaa voi niin kuin nykypäivänä. Siis vaikea kuvitella, mitä tuommoinen tarina tehdään, mutta siis iso hatunnosto. Siis Miran saavutukset niin kuin naisnyrkkeilypuolella, niin onhan ne niin kuin ihan niin kuin sanoin kuvaamattomat. Että puhutaan niin kuin yli 10 Suomen mestaruudesta. Pohjoismaiden mestaruuksia useita. Euroopan mestari, muita arvokisamitaleita, MM-pronssia, olympiapronssia. Siis onhan siellä niinku liuta jo niinku todella kovia saavutuksia. Ja varsinkin tämä olympiapronssi. Ja olympiapaikan saavuttaminen sitä ennen. Ja ensimmäisen kierroksen voitto, sitten toisella kierroksella tuli vastaan yksi kaikki aikaa naisnyrkkeilijöistä, Katie Taylor. Tosi kova päinen, lähti haastamaan ja voitto Katie Taylorista. Ihan uskomaton saavutus. Olympiapronssi kotiin tuomisena. Rion ainoa suomalaismitali nyrkkeilijöiden. Ja Mira ennen kaikkea pitää olla todella ylpeitä noista saavutuksista. Kautta rantaa kuuluu, että Mira on äärettömän kova harjoittelija. Vetää treenit kovaa loppuun asti, intensiteetti, vauhti treeneissä. Ja paikan päällä mä oon nähnyt ottelut, hirveä vauhti, hirveä fysiikka, niin kuin periksi antamattomuus. Ja ehkä sillä tekniikalla ja taidolla, mitä ei välttämättä ole niin paljon kuin ehkä muilla kilpasiskoilla, niin korvaa fysiikalla ja kovalla tekemisellä ja periksi antamattomuudella pystyy korvaamaan ja ottaa sieltä kiinni sitä. Mitä ehkä jää tajutuosossa, tekniikassa ja taktiikassa näille muille. No nyrkkeilyssä voittamaan lähteminen, eli kun sä lähdet voittamaan otteluun, niin se ei ole itsestäänselvyys. Sulla pitää olla tietty kunnioitus sitä vastustajaa kohtaan, kun nyrkkeilyssä, jos sä lähdet voittamaan, niin se tarkoittaa sitä, että sä myös joudut ottaa iskuja vastaan. Altistut iskuille, kun sä lähdet avaamaan itteesi ja lähdet hakemaan niitä ratkaisuja. Eli sanotaan niin kuin, että moni nyrkkeilijä saattaa lähteä tyytymään siihen pistehäviöön, kun tietää, että on kova vastustaja vastassa, mutta niin kuin Mira, kun se lähti keititeloriin vastaan, se lähti haastamaan niin kuin ensimmäisestä sekunnista asti, se lähti haastamaan ja tekemään niin kuin keititelorin olon tukalaksi ja lähti niin kuin pistämään kaikki peliä. Se onnistui ja tuli niin kuin yksi Suomen historian niin kuin makeimmista voitosta. No on se nyrkkeilijä aina yksin siellä pukuhuoneessa ja se, ne puheet voi olla mitä on ennen matsia, mutta sitten siellä kehässä mitataan se, että onko susta niin kuin pitämään ne puheet. Mirasta oli ja vielä matka jatkuu ja toki olympialaisissa toivottavasti nähdään hyvää Miraa. Toki vastus on niin kuin koventunut vuosi vuodelta. Miraa tulee ikää lisää, vastustajat, laji kehittyy, naisnyrkkeily kehittyy koko ajan. Näissä isoissa maissa Venäjä, Intia, Britit,
sieltä tulee koko ajan liukuhinnalta huippuamatööriä, uusia nimiä vaihtuu. Kalenteriturnauksia käydään Euroopassa, siellä saattaa olla jokaisessa turnauksessa eri venäläinen nyrkkeilijä, siellä on niin kuin tasoa on tosi paljon ja vastus koko ajan kovenee, että tavallaan enää ei päästä puskista yllättämään. No Mira, olympianäkymä, että matsi kerrallaan tietenkin arpa on, vaikuttaa aika paljon, mutta jos mestariksi halutaan ja voittaa olympiakultaa, niin kaikki on voitettava. No ainahan sitä on mahdollista, kun kehään mennään, että ei leikata mitään entisiä tilastoita, ei ole mitään, että ollaan 2 sekuntia tilastoissa jäljessä, että täällä jokainen isku määräytyy sen mukaan, että miten sä pääset siihen vastustajan tyyliin sopeutumaan, että nyrkkeily on nainen naista vastaan tai mies vastaan, miten se nyt sanotaan kohteliaasti, niin kehässä on aina mahdollisuus.